Mitenköhän me nyt jätetään se, että me ei oltaisi kauheasti tieltä. Kokeillaan tällaista. Moi. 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 No nyt sä kuulet, hyvä. Joo. Tai mä kuulen. Sä kuulet, mä kuulin äskenkin ja mä vastasin, mutta sä et. Joo. Nyt vaan siitä, kun kääntyy hylly, niin ei ole mitään tiellä. Jep, ja oikealta puolta näkyy peini saa sitten. Joo. Menty sinne, muuta siellä ei olekaan. Ei muuta, kiva kitti moi. Kiva kitti moi. Se on selkeästi semmosia niinku aurinkorinnepaikkoja. Niin, kyllä. Ymmärtää hyvin sen, että miksi ne on noin päin. Mm. Niin kuin tässäkin. Joo. Etelärinne on noin päin ja pohjoisrinne on eri. No niin, eiköhän siitä nyt joku pääse jo ohi niin tässä. Moi. Puolisen tuntia, niin ollaan siellä. Paljon tuntia? Puolisen. Okei, kato, mä kuulin 3 tuntia valitettavasti. Joo. Joo. Tervetuloa. Hienoa. Kiva. Jes, moi. Moi. Ajetaanko me siis noille? Ajetaan noille. Joo. Toi peili on mennyt nyt jotenkin vituilleen. Tää. Kumpi? Oikein, siis sisään. Auton peili. Auton peili on nyt jotenkin vituilleen. Sitä pitäisi saada vähän ylemmässä sisään. Joo, se on hyvä. Täällä on ihan erinäköistä kuin eilen, kun tultiin. Täällä on ihan, sanotaanko, näköistä toisin Joo. kuin eilen, kun tultiin. Mihin tää tie jatkuu? Ihan kauhea kohta. Joo, eilen ei nähnyt kyllä yhtään mitään. Ei. En mä mieti, että laitoinko mä sen nyt sit vahingossa mutelle. Mulla on tosi ok olla mutella. Ei se ole mutella. Mulla olisi tosi ok olla mutella.
Sä saat olla mutella. Kukaan ei pakota sitä, että sä puhut. Ai joo. Joo. Aurinko tekee vaan paljon. Mm. Kyllä. No nyt näkee, minkälainen tää ihana tie on niin tälleen livenä. Aurinkossa. No, tää on kyllä kaunis. Joo. Onks nää niinku tammia? On. Ainakin osa näistä. Älä aina nakuta. Nyt täytyy vähän naputtaa. Hieno puu tossa. Tää portin pieli tässä. Joo. Ihan värit. Nytkö tää kuoli sit lopullisesti, tää nappula? En tiedä. Okei, laske. Täällähän pitää kaivaa ihan arskat kohta. Joo. Kyllä. Kauheeta. En yhtään tykkää. Kohta otetaan kattoluukku. Niinkö on? Tuli kato tämmönen ehdollistuminen. Mm. Hidas vauhti ja aurinkolasit ja kyllä. Siihen kuuluu niin. Kattoluukku. Kyllä. Ei muuta kuin avaa, se tuntuu sillä. Onko siisti? Oh. Nyt kun me ollaan Vihdissä, niin mitäs se oli, kun se... Vihti tutuksi niinkö? Niin, onko nyt? Ollaanko me saatu vähän niinku... Vihtiä tutuksi tässä? Ilmeisesti joo. Sitten nappilautaan saa ajaa 120. Joo.
lehtiä sotaa. Nyt on tullut toi video tonne 38 katselua. No. Puoli tuntia sitten. Kaikenlaista kokeiltiin, me oltiin mukana.
Niin justiinsa, meidän pitäisi varmaan mennä tosta sitten. Tai olisi pitänyt kyllä, mennä me tosta. Kyllä, me ei olisi pitänyt mennä tosta. Niin justiinsa. Mä en ymmärtänyt ollenkaan, että se tulee täältä. Mä kuvittelin jotenkin, että se... Niin, no, mä luulin, että se menee tosta. Seuraavasta oikealle. Niin. No siis mene mutta... sieltä seuraavasta oikealle. En mene, kun se menee modarille. Aijaa. Joo. No tää kartta näyttää, että sieltä pääsee, mutta ei sinne ole pakko mennä. Joo, ei, kun se... Siitä ei pääse kuin moottoritielle. Mä menen tonne... seuraavasta ylös ja sitten tullaan takaisin päin vähän matkaan. Katsos, kun mä en ymmärtänyt sitä, että kun tämähän on se tie, minkä yli me mennään nyt, mille olisi pitänyt päästä, niin mä en tajunnut, että tälle tielle ei tule kehä kolmoselta alas liittymään. Joo. Toi Vantaan puistokyltti tuli vähän silleen niinku yllättäen. Joo. Ottaako toi meidät mukaan? No vähän silleen, että ottais toi nyt kattoa, miten se pyörii tossa. Ehkä se kattoo. Ehkä se kattoo. Sillä tavalla. Onko se tästä? On. Mä oon aina yhtä epäuskonen paikka mulle. Joo. Nää vaunut tulee näkyviin tosi myöhään. Niin tää, kun mulla on semmonen
muistikuva katsoa, että kun tästä ajaa, niin nehän näkyy ne vaunut siitä. Mm. No siis, ei näy. Ne näkyy kohdalta sitten. Niin. Viimeksi kun mä oon käynyt täällä, niin mä olin mamponkaa täällä lenkillä. Ole hyvä.